onnistuja ja menestyjiä. Heistä vain osa. Ja sen pidemmittä puheitta on aika palkita miesten mestarijoukkue. Suomen mestari siis Vimperin Keto. Hetteri Kutukykyä Sami-Hetteri Kivelän johdolla saapua festarille yleisön raivokkaasti hurratessa. Vimperin historian 4. mestaruus, edellinen vuonna 2010. Ratkaisuottelussa Vimperin saarikentällä 4325 katsojaa. Kun kunnassa vuoden vaihteessa väkiluku oli 3073, niin muutama turisti oli näköjään eksynyt peliin myöskin mukaan. Joo, koittakaa pitää yleisö vähän, että vielä oikein äsken kirittäriä varten syttyneet kunnolla, niin katsotaan miten menee miehille tää taputtaminen. Pojat ovat laittaneet parasta päälle. Luvassa on ilmeisesti niin sanottua pohjalaista ohjelmaa. Hiljentykääs kaikki, koska Puputti haluaa esiintyä ilman mikrofonia ensin. Kädet, kädet! Ääntä vähän. Supermestariksi vuonna pelijohtajana. Sami-Petteri, ensimmäinen mestaruus aikuisten sarjassa. Et varmaan arvaa mitä kysy, mutta kysy kuitenkin, miltä tuntuu? No pitkä matka on tultu, että 12 vuotta intohimoista työtä ja täällä on tänään paikalla mulle tärkeitä ihmisiä. Tuossa eturivissä Tapio Ristilä, Jorma Hotakainen, joka on mut tälle polulle aikoinaan laittanut liikkeelle ja sitten halataan välillä, se kuuluu pelihenkeen. Sitten täällä on mun valmennustiimiä Kari Kleemola, Jussi Järvinen, jolle tää kuuluu kunnia tästä aika paljon. Ja täällä on Lapua Virkiön porukkaa, kenen kanssa mä oon saanut kasvaa tätä matkaa. Että
Virkeä perhe on jotain niin ainutlaatuista ja sitten Sokerina pohjalla täällä on Vimperin veto, se joukkue, joka antoi mullekin mahdollisuuden niin lähteä tavoittelemaan tätä ja se on uskomaton joukkue. Kiitos jätkää! Hän on niin Janne Mäkelä Vimpelin veto. Sä oot pelannut koko urassa Vimpelin vedossa, niin minkälaisia muistikuvia sulla on nuoruudesta Saarikentällä? Ei sitten minkäänlaisia. Mistä sä oot kattonut niitä pelejä? Katsomo alla vai? No pääosin siellä. No mutta hei! Vimpelin veto voitti mestaruuden ja sulle lyötiin pudotuspelien parhaan pelaajan pysti kouraan, niin taisi olla niin sanotusti lyönti kohdallaan pudotuspeleissä. No kyllä se hienosti kävi, että Helkkari onnellinen ja ylpeä joukkueensa. Hienot onnittelut Virpi Hukka ja Janne Mäkelä! Se lopullinen huipentuma, kaikkihan tämä on ollut hienoa huipentumaa tähänkin asti, mutta nyt on jäljellä vuoden parhaiden pesäpalloilijoiden valitseminen. Toinen valinta Samille edellinen vuodelta 2009. Sami, 2009 ei tullut mestaruutta, mutta tuli vuoden pelaajan titteli. Nyt tuli mestaruus ja vuoden pelaajan titteli, niin mitäs siinä oikeastaan muuta ihmettelemään, kun katsoo vaan, että aika hienosti meni? No joo, täytyy sanoa, että talvikausi aloitettiin mestaruudella. Sen jälkeen voitettiin runkosarja, eniten tehtyjä juoksuja, vähiten päästettyjä juoksuja. Sitten loppukliimaksi siihen, niin tämä Suomen mestaruus, niin ei voi valittaa. No sullakin on ollut uralla tietysti erilaisia vaiheita ja välillä on ollut vähän loukkaantumisia ja muuta, niin mikä sut saa vuodesta toiseen motivoituvaan huippupelaajaksi? No sanotaanko näin, että 2010 mestaruus, 5 hopeaa, nyt kulta, niin nyt voi ainakin sanoa, että mä oon entistä motivoitunut kuin ikinä ennen. No sä et oo Vimpelistä, sä et oo niinku Vimpelin kasvattaja, vaan sä oot Ylivieskasta kotoisin, mutta ootko sä ollut nuorena yhtään Saarikentällä katsomassa pelejä? Itse asiassa en ole. Ajattelin nimittäin kysyä samaa, että missä sä oot ollut, mutta tää oli selkeämpi vastaus. Sä oot myöskin kaikkien aikojen eteläritilaston ykkönen ja sua pidetään todella yleisesti valtakunnassa hyvin monipuolisena pelaajana. Mistä löytyisi vielä kehitettävää? Tämä pitäisi kysyä meidän pelijohtajalta Sami Petteriltä. Sillä on varmaan tähän aika pitkä vastaus, mutta eiköhän se pidetä vaan tämä nykyinen kunto yllä ja mietitään sitä, että pysytään terveenä koko kausi. Mä siirryn tästä pois, nimittäin nyt käy semmonen homma, että hyvä kaalayleisö, tässä ovat Suomen parhaat pesäpalloilijat 2016 ja nyt saa taputtaa. Sami Haapakoski ja Emma Hirvinen. Tää ei kuuluttaa oikein kuulu, jos taas vielä uudestaan. I turn every highway and much more than this. I did it, you did it, Vimpelin veto, my way.
was through your mention. I did what I had to do. I'm so through without exception. I can't such a close, easy to set. Long life and more, much more than this. I did my way. Yes, still mine. I'm sure you when I belong.